Arm. Coil head! Oh fuck, mä oon kuolla. Ei vittu, mä kuulin. Seuraa se on. Miks sä liikut? Niko! Niko on täällä! Tää on niitä kaks! Onks se ok? Vittu, se on kaksi rollin giantti! Älä, Se on Coil Head! Se on vittu Coil Head! Se on kaksi rollin giantti! Joo, ja siellä on vittu Coil Head! Ei! Timmini toilet! Mä en tiedä, että ootte siellä vielä, mitä helvettiä!